Lale! Lale Jumakkari, Lale! Mitä Lale, onks sä lomalla täällä? No en oo Tane! No mihin, onks sä Lale, onks sä... No ei oo pitkään aikaan kyllä tässä nähtykään. Hei! Onks sä mihin menossa nyt se? Mihin päin menossa? Hei, hei! Mennään käymään meillä, mulla on siellä nykyään nainen! Hattakaa, Jaana! Rebekka! On aika mennä! Mun mennä! Mun täytyy mennä! Rebekka! Mua etä tunnu, aina tultua yhden! Se on Rebekka, minun rakas, minä sille laulan! Aah, suksi vittuusi! Minulla on treffittu Rebekka kanssa. Minä aina välillä se hypnotisoi ja riisuu alasti tossa joella. Minulla mennä ruvetaan jöpöttämään. Vitsi, Jonne, viime kerralla pierasin! No elää suutu, Rebekka, elää suutu! Minä vien sinut Helsinkiä vaikka mitä! Minä ostan sille uuden mekon! Millä sinä ostat, köyhä? No vaikka eläkkeestä pistää sivun pikkuhiljaa jotain just joo. Ehkä kun kato ihan oikeesta. Minulla on suunnitelmia. Minusta tulee viemäri sukeltaja. Mitä? Viemäri sukeltaja Helsingissä. Sukellaan ja tarkastaa viemäreitä. Hyvä palkkainen homma, että sopii minulle. Mieheni sukeltaa viemäreissä. Saanko niin julkihaastattelussa? En sano! No, no sano vaikka, että minä olen astronautti! Tukkasin sitten kohtas matkansa päin jo armeijan aikana. Oli se raakinen episodi. Oli semmonen 7 kilon tela miina. Yks Konkkonen väitti, ettei semmoista miinaa saa polkemalla räjähtää. Meidän Teukka väitti vastaan niin kuin viisasta oli. Konkkonen hyppäs katsilla lapsi miinan päälle. Ja Teukka siinä vieressä, että kuinka kohan mahtaa käydä. Ja minähän se oli, joka perkasi Vesalan paskaojan ja istutin kalan. Nyt siihen tullaan naapurikylistä Loheinarraamaa. Sainko lempinime Lohieinari? Ei. No sitten minä tilasin postimyynnistä huomiota herättämättä hieman vessalukemista. Lopun ikäni kuljen pornoeinarina. Yksikin hevo jälkeis mä vissiin vuoden. Jöken Ferrarit oli silloin pitskuleppoja ja joka ilta tää Anteros Tondea sieltä sumu viinos vaaleen käyn vierellä ja joikaa jotain, että I love you. Ja olihan se liikkiskelaa hei. Alkaa stikkaa bodaa ja se vaan fryysaa siellä ilma sontsaa. Mä sit sanoin silleen, että sinä juniori valuu himaan päin sit, mut ei. No sit kerran pari slurbaanoa noukki sen talteen, kun se kletras telkoi mun Fenarille, vaikka se on melkein katsilla. Se vaan tuli sinne vittu uudestaan notku. Okei, se oli vähän mun moka, mä päästin sen sit imeen. Mä kelasin, että tää on pelkkä uimakandi tai rautiksen myyjä, mut se olikin joku chiefi. Oliko se nyt Sonera vai lihakunnas, mä en muista. Mä ette tällaista peliä minun selkäni takana. Tulee maisteri dynaamisesta kasvukeskuksesta ja sitä rataa. Jospa minä vähän hehkutan, kun tuntuu tuota tekstiä tulevan. Tämä nainen on minulle rakas. Minusta tuntuu, että kun minä tuota maikkiani vetelen, niin... Siinä saa koko naapurusto kilometrin säteellä orgasmin. On se niin hullua, juu. Ei se tosin aina millakaan riitä verta molempiin päihin, joten on minulla retkeni olleet. Tultu kotiin huulipunahousun kauluksessa. Ja vaikka minä sikaa kadeenikin, kun sillä on puolen tunnin orgasmi, Jonna rajat minunkin seksielämälläni. Mulla olisi tää loppuun vielä tällainen ylijäämä vitsi. Joku laittais lehteen ilmoitukseen, että vaihetaan yksi kultainen vaimo kahteen rautaseen huoraan.